Joo, kiitoksia. Kiitoksia paljon. Nyt mä katson, näkyykö mun kuva täällä missään, mutta ehkä ei näy, niin mä lähden jakamaan esitystä tästä sitten saman tien. Ainakin sun kamera on päällä, jos sitä tarkoitit. Joo, sitä mä Joo, tarkoitin. No, mutta hyvä, joo, hyvä, joo. Tota, näkyykö esitys? näkyy. Hyvä. Joo, mä oon Toni Lassas Uudenmaan ELY-keskuksesta. Mä oon siellä maaseuturahoitustiimissä, työskentelen päätyönä on nämä maatalouden eli perusmaatalouden rahoitusvälineet ja sitten myös nämä CAP-suunnitelman sisältämät erilaiset yritystuet. Ja toimeksianto oli vähän sen tyylinen, että tähän teknistyvään maatalouteen, että löytyykö siihen minkälaisia tukijärjestelmiä, mitä voisi hyödyntää. Ja tietenkin se vähän huonosti niitä löytyy, koska nämä tuet aina olla pikkasen konservatiivisia, että ne tulee ehkä pienellä viivellä, että ensin kehittyy tekniikka ja sitten nämä tulee perässä sitten, kun katsotaan, että siellä on sen tapaista tavaraa, mitä maanviljelijät pystyy hyödyntämään, mistä ne oikeasti hyötyy. Mutta ehkä kaikkein tällä hetkellä paras rahoitusväline tällaisen uuden tekniikka- ja datatalouden ja datamaatalouden rahoittamiseen on rahoittaa esimerkiksi tämmöisiä tiedonvälityshankkeita, kun tämä Maasta elinvoimaa-hanke on, jossa pystyy sitten jakamaan tietoa, uutta tutkimustietoa ja informoimaan viljelijöitä, että mihinkä suuntaan ollaan menossa ja mihinkä suuntaan maatalous on kehittymässä. Mutta jotain pientä mahdollisuutta meillä kyllä on hyödyntää myös tätä perinteistä maatalouden investointitukea uuden teknologian rahoittamiseen. Ja mä siihen ehkä tuolla mun esityksen lopussa pikkasen tarkemmin palaan, mutta jotta kuulijat ymmärtää, mikä on se viitekehys, missä nämä tuet toimii, niin mä kerron pikkasen ensin tästä perusasiaa tästä maatalouden rakennetuesta, eli mitkä ne tällaiset perusasiat on, mihinkä myös riippumatta siitä, mikä se investointi sitten on, niin olkoon sitten uutta tekniikkaa tai muuta, niin missä raameissa se toimii. Eli tämähän on tällainen tukijärjestelmä, siinä on haku, joka toimii sähköisesti Hyrrä-asiointipalvelun kautta. Haku on jatkuvasti auki ja tuki myönnetään tukijaksoittain, niitä on 4 vuodessa ja tietenkin määrärahojen puitteissa, että rahaa täytyy olla, jotta pystyy tukea myöntämään. Jokaisen hakujaksoon käy tämmöistä valintamenettelyä, eli nämä perustuu kansallisiin valintakriteereihin, eli kaikki ELY-keskukset Suomessa käyttää samoja kriteereitä, ja näiden tarkoituksena on niin asettaa hakemukset etusijaisjärjestykseen siltä varalta, että rahat loppuu kesken, niin silloin tiedetään, että mitkä voi rahoituksen saada ja mitkä jää sitten odottamaan ehkä seuraavaa hakujaksoa tai jää ilman rahaa. Ja tuen muotohan on tukikohteesta riippuen, niin se voi olla suora avustus, se voi olla korkotuki lainaan, se on normaali pankkilaina, mutta siihen myötä on korkotuki ja sitten valtion takaus. Tai sitten näiden yhdistelmä. Joihinkin tukikohteisiin on vain avustusta ja joissain saattaa olla avustusta ja korkotukilainaa ja sitten vielä takaus tulee useampaankin kohteeseen mahdolliseksi. Ja periaatteessa, jos tukihakemus täyttää kaikki tukiehdot ja valintakriteereihin perustuvat minimipisterajat ylittyy, ELYissä on myös ELY-kohtaisesti osassa ELYä, ainakin Uudenmaallakin on sovittu, että mikä on se minimipisteraja, että mikä pitää ylittää, jotta ylipäätänsä tuen voi saada. Se perustuu tietysti siihen vaikuttavuuteen. Ja sitten jos määrärahat riittävät tosiaan, niin se on sitten lopputuloksena myönteinen päätös. Eli se harkintahan niin lähinnä tulee sieltä valintakriteerin kautta. Ja se on tärkeää huomata, että investointihanketta ei saa aloittaa ennen kuin hakemuksen on jättänyt vireille. Mutta sen jälkeen on vapaat kädet, tietenkin omalla riskillä, kunnes se tukipäätös on tullut. Nämähän perustuu tietenkin säädöksiin, pohjallaan rakennetukilaki,
jota on sitten tarkennettu lain antamassa puitteissa, niin kun siinä on tarkennuksia, eli valtioneuvoston asetuksella kutsutaan sitä perusasetukseksi. Ja sitten vielä tarkemmin näistä tukikohteista säädetään valtioneuvoston asetuksessa investointien kohdentamisesta. Ja tämä on nyt itse asiassa se asetus, joka on kaikkein mielenkiintoisin yleensä viljelijöille, että sieltä löytyy sitten ne tukikohteet mainittuna, tukitasot ja tosiaan tukiprosentit ja tukimuodot. Ja mä hyppään tavallaan nyt sitten ja seuraavaksi suoraan sen asetuksen alkuun. Siinä todetaan, että investointi on jaettu 4 päätoimenpiteeseen. Ykkönen on maatilojen kilpailukyvyn kehittäminen ja tilojen nykyaikaistaminen, ja siellä on sitten nämä kaikki suuret rakentamisinvestoinnit, uudet navetat, uudet kuivurit, kasvihuoneet. Ja ne on siinä mainittuna pykälittäin 4-14, ja tosiaan näissä on sitten niin kuin aika tarkkaan asetus on määritellyt, mitä voidaan tukea, että mikä on se tukikohde. Mutta sitten näissä seuraavissa toimenpiteissä ympäristön tilaa ja kestävää tuotantopaa edistävät investoinnit, maatilojen energiainvestoinnit ja eläinten hyvinvointia ja bioturvallisuutta edistävät investoinnit, niin siinä ikään kuin sanotaan, mikä on se tavoite. Ja tukikohteista ei mainita, vaan siinä koko ajan tarkastellaan, että millä saavutetaan tavoitetta, ja siihen tarvitaan sitten tiettyjä investointeja. Jos me katsotaan, että nämä on ok, niin silloin se on niin kuin näiden puitteissa tukikelpoinen se investointi. Tuen maksimimäärä on 1,5 miljoonaa euroa maatilaa kohden 3 vuoden aikana, ja nyt pitää huomioida, että maatilakin on sitten määritelty sillä tavalla, että se on niin kuin yhden viljelijän kaikkia niin kuin maatalouteen käytettäviä yksikköitä, että jos viljelijällä on useampi, olkoon se osakeyhtiömuotoinen tai yhtiömuotoinen tai ei, niin jos siinä on useampi yksikkö viljelijälle, jota hän johtaa ja niitä käytetään tähän maatalouden tuotantoon, niin ne lasketaan yhteen. Ja tosiaan niin tuen määrä on 1,5 miljoonaa, mutta ainoastaan 1,2 miljoonaa näissä kilpailukykyinvestoinneissa. Sen lisäksi täytyy sitten olla noita muita, jotta pääsee tuon 1,5. Tuen vähimmäismäärä, jos on kysymys rakentamisesta, niin tukea pitää vähentää 7 tonnia myöntää, tai muuten ei voi tehdä myönteistä päätöstä. Siihen voi myös huomioida korkotuki, niin kuin tämä teoreettinen tuki siihen mukaan. Ja jos se ei ole kysymys rakentamisesta, eli laitteista ja muista, niin sitten se on 3 tonnia. No, sitten mennään tähän 15 pykälän mukaiseen kohteeseen, eli ympäristön tilaa ja kestävää tuotantopainosta investoinnit. Tämä on nyt sellainen kohde, pykälä, jonka perusteella me ollaan voitu rahoittaa näitä uuden teknologian käyttöönottoa ja investoinnilla. Lisäksi oltava eli tekniikan käyttöönottoa, ja se edellyttää tietenkin, että ympäristön tilaa ja tuotantotapaan kestävyyttä parannetaan, ja sen lisäksi tuossa on sitten lueteltu, että sillä pitää olla niin kuin myönteinen vaikutus myös johonkin noista alla mainituista kohteista. Ja nyt täytyy ottaa huomioon, että ympäristön tilaa ja kestävää tuotantotapaa liittyvät investoinnit, niin sinne sisältyy myös salaojitus, yhteisojitus, ja silloin sen takia tuo vesitalous mainittu. Mutta tämä on niin kuin se ikään kuin se pykälä, jonka alla me ollaan voitu rahoittaa erilaista uutta tekniikkaa, jolla ikään kuin saavutetaan tämän pykälän mukaisia tavoitteita. Kyseessä on avustus 40% kustannuksista. Mun mielestä se on aika hyvä tukitaso, jos huomioi että se on suoraa avustusta ja sen saa saman tien, kun investoinnin on tehnyt. No sitten tämän niin kuin pykälän valmistelussa laadittu muistio, niin siellä niin kuin todetaan näin, että tukikelpoisia voisivat olla myös esimerkiksi lannoitteiden ja kasvinsuojeluiden paikkakohtaiseen kuvantamiseen perustuva sijoittamisen tai levittämisen mahdollistava automatiikka. Ja tuohan ei ole niin kuin kovin täsmällisesti sanottu, mutta
tämän perusteellahan sitten saa sellaisen käsityksen siitä, että sellainen uusi tekniikka, joka se mahdollistaa, ei pelkästään niin, että traktori on sellainen, joka sen mahdollistaa, jos sinne laitetaan sellainen työkone taakse, vaan se täytyy niin kuin tavallaan se ketju mahdollistaa ikään kuin tämmöiset tavoitteiden täyttymiset, niin silloin se olisi niin kuin rahoituskelpoinen. Mutta sitten samassa muistiossa kumminkin todetaan, että tukikelpoisia eivät ole tavanomaiset peltoviljely- ja sadonkorjuukoneet, vaan nimenomaan ne lisälaitteet. Tämä voi olla niin kuin jonkun verran haastavaakin joskus katsoa, kun kaikki koneethan kehittyy, ja mikä on tavanomainen traktori jatkossa, että sisältääkö se jo automaattiohjauksen sellaisenaan. Että näitä joudumme miettimään. No sitten tulee nämä maatilojen energiainvestoinnit, eli siellä pystytään sitten tukemaan energian tuotantoa. No sehän on ihan selvää, että se on sitten tuotetaan lämpöä tai sähköä, ja siellä pitää sitten hyödyntää uusiutuvaa energialähdettä, ja sitten siltä osin pystytään tukemaan, kun se energia käytetään maatalouden tuotantotoiminnassa, että nämä niin kuin rajoittaa jonkun verran sitten. Mutta täällä on sitten ollut aurinkopaneeleita, hakepannuja ja mitä kaikkea, kuivurin pannuja, jotka toimii hakkeella tai muulla bioenergialla. No sitten tämä energian säästö, esimerkiksi hukkalämmön talteenottojärjestelmiä, säätöautomatiikkaa ilmastoinnissa, viilennyksessä, kosteudenpoistolaitteet kasvihuoneissa, jolla tavallaan vähennetään tuulettamisen tarvetta. Sitten myös siirtyminen LED-tekniikkaan on ollut yksi hyvin yleinen rahoitusmuoto. Et siinä energiaa säästyy, kun sähköä kuluu vähemmän. No sitten sen lisäksi vielä nämä energiatehokkuutta parantavat toimenpiteet. Eli silloin ei niin kuin tavallaan tarkoituksena säästää energiaa, vaan että sen käyttää mahdollisimman fiksusti. Että siinä ei niin kuin mietitä että nyt pitää energiaa kulua vähemmän, vaan miten sen käyttää järkevästi. Ja hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi viljan kuivauksessa optimointijärjestelmä, sellainen järjestelmä, joka haistelee sitä poistuvaa ilmaa ja sen sisältämää kosteutta lämpötilaa ja säätää ehkä sitä tuloilmaa. Se voi olla myös niin, että kuivurin koneisto eristetään, jolloin lämpöhukka on pienempi. Sitten mainitaan tuolla asetusmuistiossa myös traktorin tai koneen muuttaminen biokaasukäyttöiseksi voisi olla tällainen. Mutta tosiaan tämä on niin kuin mielikuvitus, tai tässä ei ole mitään rajaa, kukaan ei ole määritellyt tarkkaan, mitä nämä voisi olla, vaan se perustuu aina hakijan esitykseen ja perusteluun, millä perusteella hän niin kuin on sitä mieltä, että se edistää tämän pykälän tavoitteita. Tämä on niin kuin se logiikka, miten nämä toimii. No sitten meillä on tämä eläinten hyvinvointi ja bioturvallisuutta edistävät investoinnit. Ja se voi olla rakentamisinvestointi tai kone ja laite. Ja se edellyttää, että se parantaa jo olemassa olevaa tuotantorakennusta, mutta ei niin kuin lisää tuotantokapasiteettia, eli ei tule lisää eläinpaikkoja tai lisää neliöitä, vaan sillä parannetaan sen rakennuksen toimivuutta ja se edistää eläinten hyvinvointia. Bioturvallisuutta edistävät investoinnit, esimerkiksi tautisulku voisi olla tämmöinen, ja samalla lailla kohdistuu olemassa olevaan tuotantorakennukseen. Hygienia kaiken niin kuin koko ketjussa, että rehun tuotannossa ja rehustuksessa ja sitten myös, ettei sinne eläintiloihin viedä mitään bakteereita. Sen tapaisia investointeja voisi siinä olla mukana. Tuossa on jotain esimerkkejä, mitä mä katsoin, mitä me ollaan niin kuin pystytty ikään kuin näiden 3 pykälän alla rahoittamaan. Ja siellä on sitten kasvinsuojeluruiskuun, pintalevittimeen, kylvölannoittimeen liittyvää uutta teknologiaa.
joka mahdollistaa sitten paikkakohtaiseen kartta-aineistoon perustuvan kasvuston käsittelyn tai lannoituksen. Ja ollaan kyllä huomattu, että kaikennäköistä tekniikkaa on ja joudumme kyllä aika tarkkaan paneutumaan sitten, että mitä nämä erilaiset lisävarusteet sitten siinä tekee, että onko sillä niin kuin vaikutusta tämän pykälän tavoitteisiin. Ja nämä tosiaan, niin ne voi olla siinä yhteydessä, kun hankitaan uusi työkone. Toki tarvitaan selkeä tarjous, missä ne on eritelty ja sieltä sitten poimimme, niitä asioita, jotka katsomme, että edistää pykälän tavoitteita. Ja siellä voi sitten hakija esittää myös sellaisia, jotka niin kuin tavallaan meidän näkemyksen mukaan ei edistä. Että täytyy pitää mielessä kumminkin se, että koska tavanomaiset koneet on rahoituksen ulkopuolella, niin tavanomaisiin koneisiin kuuluu kumminkin säiliöt ja pyörät ja ehkä pressu ja jopa valot, niin kaikkea tämmöistä ei voi saada tuen piiriin, mutta tosiaan kyllä se täsmäviljelyn mahdollistama tekniikka. Ja sitten myös tapauskohtaisesti traktorin automaattiohjaus. Tämä vähän vaihtelee ely-keskuksittain, että Uudellamaalla on sellainen linja, että pelkästään niin kuin automaattiohjausta traktori, jos ei siinä tule mitään työkonetta ja varusteita työkoneisiin, niin silloin me ei lähdetä siihen mukaan, mutta jos tulee myös samalla uusi työkone tai hankitaan uutta varustusta olemassa olevaa, niin silloin toivoisi mennä siinä mukana, koska tämmöinen GPS-pohjainen automaattiohjaus silloin myös tarvitaan. No sitten on eläinten tarkkailuun liittyvää teknologiaa, jolla on rahoitettu käyttäytymisanalyysijärjestelmä. Sieltä saadaan paljon tietoa poimittua ja pystytään hyödyntämään sitä sitten sen eläinten hoidossa. Eläintilojen ilmanvaihdon parantamista. Nyt on ollut kuumia kesiä, niin viilennyspuhaltimet on ollut kyllä tosi kysyttyjä ja kyllä me katsomme, että sekin edistää kyllä eläinten hyvinvointia. Miksei myös hoitajien, jos ei siellä eläinhallissa ole hirveän kuuma. Kasvihuoneeseen liittyy kaikennäköistä esimerkiksi energian säästön alla, lämmön talteenottojärjestelmiä, kosteuden poistojärjestelmiä. Ja sitten tosiaan, niin kuin mainitsin jo aikaisemmin, niin tämä viljakuivauksen optimointijärjestelmä on ihan tällainen, sopii hyvin myös tuohon energiatehokkuuden parantamiseen. No sitten jos me hypätään siitä perinteisestä investointituesta pois, niin sittenhän tuolla CAP-suunnitelmassa, niin siellä on mahdollista rahoittaa myös tämmöisiä viljelijäryhmiä, myös yritysryhmiä, jotka sitten toimii tavallaan ihan samalla periaatteella kuin viljelijäryhmät. Viljelijäryhmässä pitää olla ryhmäviljelijöitä, jotka kehittää toimintaansa sekä yhteisillä kehittämistoimenpiteillä että myös maatilakohtaisesti voi olla. Mutta pääpaino ehkä noissa yhteisissä toimenpiteissä, ettei ole sellaista ryhmää, että kaikilla vaan on maatilakohtaisia, niin se ei sitten toimi. Ja tähän voi kuulua sitten vähintään 3 ja korkeintaan 10 maatilaa. Siinä voi olla myös maatilan sijasta mukana maataloustuotteiden ensiasteen jalostajia, eli sellaisia yrityksiä, että jalostaa maataloustuotteita. Ja tuen saajana, eli hankkeen hallinnoijana, voi olla esimerkiksi kehittämisorganisaatio, neuvontajärjestö tai kehittämisyhtiö. Ja tukitaso on aika hyvä, se on 75% hyväksyttävistä kustannuksista. Näitä ei kovin paljon kyllä ole, että nämä on se voi olla, että se näiden kokoon juokseminen on aika työlästä ja näiden hallinnointi ei ole myöskään kovin helppoa. Mutta siihenkin löytyy nyt sitten semmoinen valmisteluraha, jolla ikään kuin voidaan avittaa sitä kokoon juoksemista ja se on 5 tonnia tuen määrä. Toki se rahoitus täytyy olla olemassa, koska tämä tuki maksetaan niin kuin jälkikäteen, mutta se on niin kuin könttäsummana niin sanottu vakioituna kertakorvauksena 5 tonnia, että sitä pystyy hyödyntämään. Ja se ehkä helpottaa pikkasen näiden ryhmien kokoamista. Mutta ei mulla oikeastaan tähän mitään muuta ole kerrottavana, niin mä kiitän tässä vaiheessa omasta puolesta ja pistin vielä tuohon noin yhteystiedot. Tässä on nämä henkilöt, jotka näitä maatalouden
perusmaatalouden tukia siellä meillä käsittelee Uudellamaalla. Kiitoksia.